Ai. Uusi video, yes. No niin, tänään olisi aiheena talvipyöräily ja siihen pukeutuminen. Eli kuten moni huomannut, niin on ollut todella hyvä alkutalvi. On ollut lunta ja ollut kylmää. Ja no, pyöräily ei välttämättä ole monella se ykkösharrastus näillä keleillä, mutta ja on ollut hyvin rauhallista noilla pyöräteillä, mutta tämän videon tarkoituksena on ehkä vähän tuoda niitä vinkkejä, että miten sinne ulos voi lähteä myös pyöräilemään, vaikka lämpötila on siellä pakkasen puolella. Eli mä käyn tässä videolla vähän niin kuin omia vinkkejä, mikä itsellä on toiminut tuolla pukeutumispuolella. Lähdetään heti liikkeelle ja lähdetään sieltä haastavimmasta paikasta, eli tuolta jaloista. Ne on se ehkä niin kuin, sanotaan itsellä ainakin vielä vähän semmoinen, että hakee sitä, että millä ne varpaat pysyis lämpimänä kovilla pakkasilla. Sitten kun lähdetään liikkeelle sieltä jalkaterästä, niin tässä on pyöräilykenkä. Eli itse käytän pyöräilyyn tarkoitettuja talvikenkiä. Voi tietty käyttää ihan normaaleja talvikenkiä, mutta niitä ei sitten saada polkimiin kiinni. Eli lukkopolkimet ja klossien kiinnittäminen ei ole mahdollista. Lisäksi niissä niin kuin pohja ei ole ihan yhtä jäykkä kuin näissä pyöräilykengissä. Eli se voimansiirto ei ole ihan niin hyvää niissä. Täällä on tosissaan, mikä malli tässä on, eli Lake on merkki ja MXZ304 on malli. Erittäin suosittu talvikenkä Suomessa. Täällä on boa-kiinnitys, on tarra-kiinnitys ja on vedenpitävä. Eli erittäin tärkeää, että täällä löytyy fylliä, hyvin niin kuin lämmikettä sisäpuolella ja sitten, että on veden ja tuulen pitävä, niin se kylmä ei pääse sinne jalkaan ja varpaat ei jäädy. Tässä on Vibramin pohja, eli on erittäin hyvät myös kävellä. Itse teenkin paljon silleen, että kun mä suunnittelen talvipyöräilyreittiä, jos on kovat pakkaset, niin mä saatan sinne tehdä jotain vähän haastavampaakin maastoa, missä saattaa tulla se, että joutuu kävelemään. Mutta sillä sitten saadaan ne varpaat aika helposti sitten lämpimään ja veri kiertämään jalkoihin. Sitten mitä sinne kengän sisään tulee, se on myös erittäin tärkeä. Itse en käytä minkäänlaisia lämmitettäviä sukkia, ei ole kokemusta niistä, mutta siinä on varmasti myös hyvä. Eli paljon riippuu pakkasen määrästä, mitä ulkona on, että mitä sinne sukkaan, sinne kenkään menee sisään. Jos on sanotaan 0-5 astetta, niin saatan pärjää ihan vaan tämmöisillä paksuilla merinovillaisilla sukilla. Sitten sanotaan, kun nousee siitä 5 ylöspäin, mennään ehkä sinne 10 pakkasasta ja 10-20 pakkasasta astetta, niin sitten sinne laitetaan vähän enempi sinne kengän sisään. Eli sitten mulla on tapana, niin mä laitan tämmöisen ohkaisen merinovillasukan alle. Sitten mä vetän sen vielä siihen päälle kuivapussi, eli se niin kun sitoo sen lämpimän ilmaan sinne jalan sisään ja sinne ei pääse näin se kylmä ei pääse sinne ja jalka ei palellu niin helposti. Ja sitten siihen päälle vielä tämä paksu sukka. Eli kuten huomasit, siinä on aika monta kerrastoa ja se onkin semmoinen tärkeä pointti, että kun valitsee niin kuin talvipyöräkenkää, niin se, että siellä on mahdollisimman, että se on reippaan kokoinen, että siellä on tilaa sitten laittaa näitä sukkia mahdollisimman paljon. Näin, siinä jalkaterä. Sitten mennään tuonne pöksypuolelle. Yleinen suositus pyöräilyssä, niin kun oli se sitten kesällä tai talvella, niin aina sitä ihoa vasten olisi suoraan ne pyöräilytrikoot. Eli ei laiteta sinne kalsareita sinne alle, missä pahimmassa tapauksessa on just herkällä paikalla joku sauma ja se sitten hiertää siellä ihoa ja satulan välissä. Mutta lähdetään liikkeelle. Eli ihan niin kuin ohkaisin triko sinne 0-asteeseen. Mulla on tämmöiset Café du Cyclisten talvitrikoot. Eli nämä laitetaan sinne ihan niin kuin, ei oikeastaan pakkasilla ei pärjää pelkästään näillä. Näissä on tämmöinen ihan kiva fleece-sisusta ja sitten on vähän tuommoista niin kuin vettä hylkivää materiaalia tai käsittely tehty tuohon pintaan. Sitten kun mennään sinne pakkasen puolelle, niin mulla on tässä tämmöiset Isadoren Deep
Ovada Deep Winter tightsit, eli nämä on erittäin lämpimät. On lämpimämmät trikoot, talvitrikoot, mitä itse olen käyttänyt. Et näillä pärjää aika hyvin sinne niin kuin 10 pakkasasteeseen asti. -10 menee aika helposti näillä. Sitten kun mennään vielä kylmempään, eli jos lämpömittari näyttää 10 pakkasastetta tai jopa siellä niin kuin liikutaan 10 ja 20 välissä, niin sitten mulla on tapana tehdä silleen, että mä laitan alle nämä Café du Cyclisten talvitrikoot, nämä vähän ohkaisemmat kuin oli noin Isadoren. Ja sitten vielä siihen päälle mä vetäsen tämmöiset Craftin talvipyöräilyhousut, tämmöiset softshellit. Näissäkin on fleece-sisusta ja ne on tuulen pitävät ja väittivät, että myös vettä pitää, mutta sitä en ole testannut, että kuinka paljon sitä vettä loppupeleissä pitää. Siirrytään eteenpäin. Hei, sitten on tämä yläkroppa, tämä alue. Tämä on itsellä hyvin simppeli, eli on sen verran hyvä, näytetäänpä nyt saman tien, eli tämä takki. Eli ulkokuori, mikä mulla on tämmöinen Café du Cyclisten Albertine talvitakki, niin tämä on sen verran hyvin suunniteltu ja siinä on sen verran hyvin niin kuin monta erilaista matskua käytetty, että tällä pärjää tosi monenlaisessa lämpötilassa. Eli tätä voi käyttää siellä niin kuin 0-5 astesta silleen, että sulla on vaan joku vähän ohkaisempi aluspaita alla. Sitten kun mennään vähän kylmempään, -5, -10, niin sitten mä saatan lisää sinne vähän paksumpaa merinopaitaa. Ja sitten kun on -10, -20 siellä välissä, niin sitten mä lisään sen merinopaidan päälle vielä ehkä toisen merinopaidan tai jonkun urheilupaidan. Ja tässä on esimerkkejä, eli mulla on ehkä paras merinoalusasupaita, mikä mulla on, niin on tää Isadoren. Tääkin taisi olla nimeltään Ovada Deep Winter merinopaita. Tässä on se hyvä, että tässä on kaulus tulee. Sitten siinä on vielä lisäksi niin tämmöinen tuulenpitävä paneeli tuossa niin kuin rinnan kohdalla. Ja sitten käsissä on vielä tämmöiset niin kuin loopit, eli sä saat hyvin hanskan sisään tän, että ei lähde valumaan, että siinä on omat reijät peukaloille ja näin. Ja merinovillahan on semmoinen niin kuin ihan huippumateriaali niin kuin talvipyöräilyyn, eli siinä on ideana se, ensinnäkään se ei haise, se on aika hyvä pointti, eli se ei rupee haisee hirveän pahalle sit kun hikoilee, mutta se mikä tässä on niin kuin parasta, niin sit kun tulee se hiki ja vähän niin kuin kastuu se paita siellä takin alla, niin se jatkaa vielä sitä lämmittämistä, eli sulle ei tule hirveä horkka sitten, kun se rupee niin kuin saat hiessä ja sit vaikka pysähyt ja tulee kylmä ja näin poispäin, niin se merino toimii sitten vielä siellä, että se lämmittää. On tosi mukava materiaali muutenkin, että ei kutia ja näin poispäin. Eli siinä oli toi. Ja sitten mulla on vielä niin kuin tässä esimerkkinä, mikä tulee ton päälle, ton merinopaidan. Ihan vaan tässä on tämmönen Kolumbian retkipaita. Tässä on vielä tää Kolumbian, mitä he käyttää, tää Omniheat, tämmönen heijastava materiaali, mikä ruumiin lämpötilaa heijastaa takaisin ja on silloin vähän niin kuin vielä lämpimämpi. Hanskoista sen verran, että siellä myös kerrospukeutuminen on todella tärkeä. Eli mä teen silleen, että mulla on oikeastaan melkein aina niin alushanskat. Eli tässä näette, mulla on, mitä nyt on viime aikoina käyttänyt, on Kolumbian ihan vaan juoksuhanskat. Nämä on tosi ohkaiset. Näissä on kosketusnäyttö, eli sehän on todella tärkeää, että sitten kun ollaan pakkaslenkillä, niin pystytään vähän sitä somemateriaalia sillä puhelimella kuvaamaan, niin näissä on myös kosketusnäyttö. Eli sitten sen päälle riippuu vähän lämpötiloista. Jos on niin kuin siellä nollan lähellä vähän pakkasta, niin sitten mä laitan vaan ihan tämmöiset ohkaiset, toiset ohkaiset tähän päälle. Nämä on Café du Cyclisten tämmöiset Gravel Winter nahkaiset hanskat.
sitten kun vähän laskee lämpötila vielä tuosta, että mennään sinne -5, -10, ehkä jopa 15, niin sitten mulla on ihan vaan löytyy läjäpäin tuolta lasketteluajoilta niin erilaisia lasketteluhanskoja. Tässä mulla on Mountain Hardwarein tämmöiset veden kestävät nahkahanskat, missä on vähän enemmän sitten vuorta tuo sisällä kuin mitä noissa Café du Cyclisten hanskoissa. Sitten kun mennään lähemmäksi vaikka sitä -20, että on tosi kylmä, niin sitten tämmöiset ihan tumput on melkein se kaikista paras. Eli siellä on sitten sormilla tilaa liikutella ja nämä on ollut tosi lämpimät. Nämä on ihan kans sieltä laskettelua jo Dakinen, tämmöiset Gore-Tex-tumput, niin näillä kyllä pärjää kylmemmälläkin. Ja nämä on hyvin paljon henkilökohtaisia juttuja, että mulla itsellä on silleen, että mulla niin kuin sormet ei hirveän helposti palellu, mutta sitten taas varpaat, niin heti tulee kylmä, jos on liian vähän tuolla varpaissa lämmikettä. Eli hyvin paljon henkilökohtaisia juttuja. Sitten päähän. Aloitetaan vaikka tuosta kypärästä. Mulla on tämmönen Met Vinci Mips kypärä talvikäytössä. Eli mulla on eri kypärä talvella. Ihan tässä ei ole niin hyvin ilmastoitu kuin mun toinen kesäkypärä, niin ihan sen takia mulla on sitten tää käytössä talvella. Ja on todella mukava kypärä ja en käytä oikeastaan mitään, on olemassa semmosia huppujakin, mitä laitetaan tähän kypärän päälle, mutta niihin mä en ole lähtenyt, vaan mä laitan sitten sinne kypärän alle erilaisia komboja. Eli tässä on ihan perus tämmönen, mulla on Isadoren tämmönen tuulenpitävä myssy. Tää on todella ohkainen, mutta todella lämmin. Et sitten kun mennään sinne koville, että itsellä on ollut ehkä se -10 semmoinen pakkasraja, että haluan suojaa niin kuin kasvojakin kylmyydeltä, että posket rupeaa paleltua. Mä oon joskus nuorempana posket palelluttanut, niin ne on tosi arat sitten, kun kylmää tulee, niin niitä pitää hyvin suojaa. Sitten mulla on tämmöinen niin kuin kypärän myssy, tämmöinen, kutsutaanko sitä nyt Commando Pipox, niin Kolumbialta. Tässä on myös tää kätevä Omni Heat lämmike täällä sisäpuolella. Ja on lämpinä, mukavasti suojaa myös noita poskia. Sitten on toi suuaukko, mä oon itse sitä vähän leikellyt, että saa paremmin happea kulkee. Sit hei, mä unohdin mainita, eli löytyy myös tietty buffi ja itse käytän paljon tämmöistä fleece buffia. Eli tää nyt menee ihan siellä nollassakin on aina kaulassa, että kaula on tärkeä suojata. Että se on semmoinen, mistä helposti se kylmä menee sit sinne kroppaan ja sitten rupeaa palelta. Eli kaula on todella tärkeä suojata hyvin. Sitten myös kovilla pakkasilla, että jos siellä jää jotain ihoa näkyvään, niin tosi kätevä systeemi, mitä itse on käyttänyt, niin on toi kinesioteippi. Eli kinesioteippiä laittaa vähän tonne poskiin, niin se suojaa mukavasti kans pakkaselta. On hyvä systeemi. Hei, näin! Käviks mä kaikki läpi? En. Niin, lasit on kanssa semmonen, mikä on kans hyvin tärkeä. Eli miten sä suojaat silmäs. Mulla on nää Alban Solo fotokromaattisilla linsseillä, niin nämä lasit on kyllä niinku ihan loistavat myös talvikäytössä. Eli täällä se, mikä näistä tekee loistavat, niin täällä on tämmöinen sivusuoja, mikä vähän sitoo sitä ilmaa sinne niinku sisälle ja lämmittää samalla kasvoja. Jotkut käyttää myös niinku laskettelulaseja tai motocross-laseja, tämmöisiä, missä on vähän isompi, mutta itse en ole niihin lähtenyt, koska nämä on riittänyt ihan hyvin niin kuin suojaamaan mun silmiä ja kasvoja. Niin nämä on ollut kätevät, eli sanotaan, että mahdollisimman isot on hyvä olla tuolla silmiä suojaamassa, niin se suojaa sitten kasvoja myös jonkun verran. Näin, kävinköhän mä kaikki läpi? Kyllä mä varmaan kävin. Jos en käynyt, niin pistäkää viestiä tohon alle. Tässä oli tää video tällä kertaa. Ei muuta kuin ulos pyöräilee. Heippa!